se otti sen niin kuin taistelupaidan pois ja sillä oli täynnä reikiä se paita. Okay. Eli siinä meni vaan semmosia verkkoraitoja. Mä kysyin siltä, että mikä juttu tää on. Että eihän toi lämmitä. Se oli silleen, että sä oot todella väärässä. Se on paras varuste, mitä sun voi intis olla. Mutta se ajaminen, kun sä tiedät, sä ajat miljoona arvoinen panssariajoneuvo. Bummaa sillä, okei. Tällaista se on. Niin. Kyllä siinä vähän miettiä, että jos mä kolautan johonkin, niin kyllä tulee vähän hiki. Tosi paljon hajottiin. Mä mietin sitä vaan sillä, että oliko tämä järkevä loppujen lopuksi. Tervetuloa Tupakast jakso 4 pariin. Tänään täällä ollaan tuttuun tapaan kenen kanssa? Panda Filippo, Panda Ongolo. Jep, ja mä Robbe, Roni Löfman. Ihan millä tahansa tavalla, mutta haluaa tuntea, niin me ollaan täällä kuvaamassa nyt 4 jaksoa. Tänään meidän aiheena on Intissä opitut taidot arkielämässä. Eli miten miten se helpottaa sua sun arkielämässä, siviilielämässä, muutoin. Mitä kaikkea sieltä jää käteen? Mitä kaikkea sä voit hyödyntää niitä taitoja, mitä sä siellä... Okei, sanotaan näin. Kun sä joudut tehdä siellä kaikkea ihan uutta, erilaista, mitä sä et tee normaalisti siviilielämässä, niin mitä sieltä saattaa jäädä semmoiseksi, että esimerkiksi jää rutiiniomaisesti käyttöön omassa kodissa tai mitä taitoja pystyy hyödyntämään? Sano ihan ensimmäisenä se, että kun me ollaan metässä tosi paljon, mitkä on semmoisia uusia taitoja, mitä sä oot oppinut metässä ollessasi? Metässä siis mä voin sanoa ehkä talven aikana se, mitä mä oon oppinut, miten kuuluisi pukeutua kerroksiin ja kaikkea. Eli miten pitää valmistautua siihen mettään. Se on yleensä semmoinen kun olettavaa, että jos mä valitan normaali takki tai jos mä pukeutun paljon, niin sitten se riittää. Mutta taas kun miettii, että jos pukeutuu paljon, heti hikoilee, niin sitten sulla on jo paljon tavaraa tiedätkö, litimärät. Se on just näin. Pukeutuminen on ollut mun mielestä yksi asia, mitä mä en ole ikinä oikein osannut samalla tavalla. Mä oon aina esimerkiksi, mä oon lähtenyt vanhempien kanssa laskettelemaan junnuna, niin mä oon ollut silleen, että en halua laittaa pitkiä kalsareita, koska jos mä en tiedä miksi, mä oon varmaan pitänyt sitä epämiellyttävänä, että on iho vasten jotkut kangassa, että mä oon halunnut vaan laittaa toppahousut. Ja sit mulla on ollut kylmä siellä mäessä, mitä mä oon nauttinut siitä ollenkaan, että onko se ollut parempi vaihtoehto, että mä oon mieluummin jäätymässä siellä kuin se, että mulla olisi ollut joku lämpöinen kerrasto alla. Mutta Intti on opettanut just sen, että oikeasti kannattaa laittaa se kerrasto sinne alle, jos on tulossa kylmää. Tai mitä vaan, että oppii sen kerrospukeutumisen. Esimerkiksi mulle oli ihan uusi juttu se, että, tai joku jossain kohtaa kertoi mulle, että hetkinen, se nalle, eli se Intin paksu merinokerrasto, se on tuli joku 75% merinoa, ja se on oikeasti aika paksu, varmaan noin paksu, niin joku kertoi mulle jossain kohtaa palvelusta, että hetkinen, miksi sä pidät sitä sun teepaidan ja poolon päällä? Teepaida poolon päällä? Niin, en mä tiedä. Mä haluan sun vaan kerrasto siinä, missä muutkin. Sehän kannattaa olla kuulemma ihoa vasten. Eiks vaan? Joo, se on. Koska jostain syystä, tai mä en ole mikään, en mä valmista mitään vaatteita, mutta siis käsittääkseni se merino, kun se hengittää niin paljon, niin se luo se ilmakerroksen väliin. Joo. Niin jos sulla on taas se teepaita siellä alla, niin sä et käytännössä hyödy siitä merinosta varsinaisesti mitään, kun se ei eristä, vaan se pitää sitä ilmaa siellä välissä. Okei, make sense. Joo, toi kyllä käy järkeä. Oletko tiesitkö tätä? Mutta toi käy järkeä sillä, kun mietin jälkeenpäin. Joo. Koska normaalistihan on se, että jos sulla on joku vaikka poolo, no et sä nyt heittää teepaidan poolon päälle. Se tuntuu se koko idea vähän oudolta, ja varsinkin kun se nälle on vähän pitkäjänne, just tulee semmoinen fiilis, että teepaidan kuuluu olla se nälle, tommoinen 1+1, mutta sitten kun mietin noin pitkälle, niin make sense. Siis itse asiassa teepaitahan kannattaa heittää poolon päälle. Ja tämäkin on, nämä on just näin, eikö se ole outoa? Kyllä. Eli siis, joo, ja taas kerran niin on mahdollisuus isokin semmoinen, että mä oon väärässä. Mutta mä oon käsittänyt, että kun niissä eri kankaissa tai mistä ikinä on valmistettu, niin on eri ominaisuuksia. Niin teepaita esimerkiksi sitoo paljon kosteutta. Niin nallehan on merinovilla ja merinovilla, niin vaikka se kastuisi, niin se ei tunnu märältä. Mutta se taas antaa sen lämpöisen ilman siellä välissä kulkea ja hengittää muuta vastaavaa. Ja sitten kun sä laitat sen päälle poolon, niin poolo taas hengittää vähän vähemmän ja sitoo ehkä vähän enemmän kosteutta. Mutta sitten teepaita vielä sen päälle, niin teepaita taas ei hengitä juuri ollenkaan, mutta se sitoo kaikin kosteuden. No mitä tämä tarkoittaa, niin kun sä hikoilet tai muuta, niin se merinovillakerrasto välittää sen siihen pooloon ja sitten siihen teepaitaan niin, että sun uloin kerrasto kastuu, eikä se sun alin.
hiestä tai lumesta tai vedestä. Eikö se ole ihan sika-outoa? Siis otakaa opiksi rehellisesti. Tämä on joku juttu, mitä ei voi niin kuin tosta vaan. Ei voi tosta vaan tiedä tuommoista. Nimenomaan. Niin tämä on just se, mitä mä oon aina miettinyt, kun mä en ole koskaan ollut mikään pukeutumisen ammattilainen. Niin, että hetkinen, noi eri kankaat toimii eri tavalla. Ja mikä oli mulle yllättävin asia ikinä, niin oli se, kun mä olin metässä. Itse asiassa oli yksi maastoharjoitus, anteeksi, skabut vihaa ainakin meillä päin, kun mä sanon mettä, se on maastoharjoitus. Mutta siis mä olin maastoharjoituksessa ja mä katsoin silloin ekana yönä metässä, että hetkinen, mikä toi äijän paita tuolla teltassa on. Kun se mentiin nukkumaan, niin siellähän niinku, sunhan kannattaa esimerkiksi olla makuupussissa mahdollisimman vähillä vaatteilla. Toikin on jännä juttu. Joo. Sulla on lämpimämpää olla siellä, jos sulla ei ole päällä kamoja. Siis joo. Se oli ihan ihme juttu. Niin, ihme setti kyllä. Koska ilmeisesti sun keho lämmittää sitä ja sitten sisällä oleva, no se on vähän niin kuin sä laittaisit sen, mikä se on se folio, tiedätkö? Niin se vähän niin kuin reagoi siihen, tiedätkö, että jos sulla ei ole muuta niin kuin lisävaateet päällä, niin sitten silloin se vähän niin kuin toimii. Se on vähän niin kuin se avaruuspeite, mikä tulee ensiapusetissa. Joo. Oletko tiedätkö, missä on? Joo. Niin sullahan tulee ihan hiki siinä, jos sulle laitetaan se sun ympäri. Se on niin kuin folio käytännössä. Niin sama ilmeisesti ilmiö on siinä makuupussissa. Mutta joka tapauksessa niin se otti sen niin kuin tyyliin taistelupaidan pois ja sillä oli alla verkkopaita. Eli siis semmoista niinku, se oli pelkkiä, en mä tiedä mikä se termi oli, mutta se oli täynnä reikiä se paita. Okay. Eli siinä meni vaan semmosia verkkoraitoja. Mä kysyin siltä, että mikä juttu tää on. Että eihän toi lämmitä, koska se on niinku tää naamion verkko tässä. Niin. Eli tommonen päällä. Mä olisin, että eihän toi niinku lämmitä, ei toi pidä lämpöä sisällä. Aivan. Se oli silleen, että sä oot todella väärässä. Että mitä se tekee, niin se luo ilmakerroksen sinne sen seuraavan vaatteen ja sun ihon väliin, jolloin sinne jää enemmän ilmaa. Ja sinne pystyy jäädä se lämmin ilma väliin. Ja sitten mä kuulin jälkikäteen, että joku virolainenkin sotilas jossain, en ole katsonut itse, mutta on kuulemma sanonut, että se on paras varuste, mitä sun voi intis olla. Ja on semmoinen verkkopaita. Okei. Olitko ikinä kuullut tästä? Eikä meillä ole kerrottu silleen. En mä tiedä, onko meillä edes koulutettu, miten näitä niin kuuluu pukeutua? Miten niin esimerkiksi intivarusteita kuuluu käyttää? Mun mielestä ei. Siis ei ole koulutettu. Siis meillä vaan annetaan totta kai oletta 1+1. Osaatte varmaan laittaa teepaita päälle. Se on silleen, ota nää. Mutta kun mietit noin pitkälle kyllä, että mun mielestä pitäisi olla jonkinlaista koulutusta siitä, että miten näitä kuuluisi laittaa päälle. Koska mieti nyt, sä voit olla palellemassa, vaikka sulla oikeasti kaikki tarvitaan, niin sulla on niitä kaikki päälle, mutta sä oot vaan niinku laitanut ne päälle niinku väärällä tavalla. Tai niinku sillä, että järjestys on ollut se huono. Jep. Esimerkiksi, mitkä ne on ne prinsessahanskat? Niin. Tiedätkö mikä? Joo, prinsessa. Maailman oudon ja omituisin juttu oli se, kun joku mun kaveri alkoi ihan oikein tieteellisesti selittää mulle, että sulla on lämpimämpi sun käsissä, jos laitat nahkahanskat ilman prinsessahanskoja. Mä olin ihan jäässä jossain, tyyli meillä oli joku tuntuu kuin -18, joskus kun oli joku mikä jarimyrsky tai jotain. Oltiin maastossa silloin ja mulla oli prinsessat siellä alla. Sitten mä otin prinsessahanskat sen nahkahanskojen alta pois, kokeilin ja mä olisin, totta, se on lämpimämpi. Siellä on enemmän ilmaa välissä kiertämässä se nahkahanskojen kanssa. Siis mä en vaan ymmärrä. Aika ihme juttuja kyllä, niin kuin sille, että ei ole miettinyt, koska ainoa mikä tulee heti ensimmäisenä on se, että mitä enemmän puen päälle, sitä paremmin. Jep, kyllä. Ja sitten mä kuulin mun alikersantilta joskus, että niiden alokaskaudella, niin sama homma, ei kukaan kouluta, niin sillä äijällä oliko sillä kenties, sillä oli nalle, sillä oli 2 pooloa, sillä oli 3 teepaitaa samaan aikaan päällä, sitten M05 takki, sitten pakkastakki ja sitten tetsari. Okei. Mutta niiden talvena oli joku -25, -30. Mutta sulla on 3 teepaitaa päällekkäin samaan aikaan. Bro, what is... Toi on liikaa. Mies alkaa painaa jossain kohtaa alkaa tuntua sille, että nyt pitää alkaa purkaa näitä. Ihme, jos sinä enää verikää kiertää siinä kohtaa. Mutta joo, pukeutuminen on mun mielestä yksi asia, mikä on jäänyt. Ja mä en tiedä, miten paljon sä oot keskittynyt just talvella pukeutumiseen, niin kuin, kun oliko minkä ikäinen, kun sä tulit Suomeen? 14-vuotias. Niin, että sä oot ollut aika vanha silloin. Niin sulle varmaan talvi iski kuin nyrkki. Joo, siis oli semmoinen niin kuin vaan bummaa sillä, okei. Tällaista se on. Niin. Siis mä en tiedä, me tultiin, oliko siellä joskus huhtikuussa, mä ihmetelinkin, silloin oli jo semmoinen, tiiäksä, vähän viileä, tiiäksä, oli vielä kylmä, mutta aurinko paistaa, totta kai suomalainen mies ei shortti päällä, kesä vibes, mä olin sillä, että onks mä kipeä, kun noilla on tuommoiset teepaidat päälle ja mulla on niinku pakkastakki, mulla on kylmä. Niin. No sillä se on tällaista Suomessa aina ensimmäiset auringot heti aletaan jo käytetty ihan niin kuin se olisi kesä, mutta on täällä vielä kylmä. Mä sillä okei, selvä. Mutta joo, kyllä siis se on tullut jotenkin sillä niin kuin nyt kun mietin näitä, mistä me puhuttiin just huomaa, että
kyllä se pukeutuminen on jotenkin tärkeä ja tietää, mitä laittaa päälle ja niin kuin just mikä järjestys. Se on semmoinen juttu, mitä niin kuin ei oikeasti, ei voi vaan miettiä, kun ihminen vaan miettii sitä normaalisti, että mahdollisimman paljon päälle. Niin. Se on se, mitä kaikki vaan miettii. Mutta sitten kun mietit tuolle yksityiskohdalla, että joo, jos sä saa tällaisen tohon noin, niin auta paljon paremmin. Ja eikä, kun sitä ei kouluta jostain syystä. En tiedä nyt miksi. Oikeastaan kun tuo asia tuli nyt esiin, niin mä ihmettelen. Ja olisi kiva kuulla. Kertokaa kommenteissa. Onko teillä niin onko teille koulutettu pukeutumista, niin kuin sitä teoriaa, pukeutumisen teoriaa? Joo, ei varmaan ole. Okei, mutta niin, kai toi on sitten semmoinen asia, mistä sä vaan kysyt kavereilta tai joku hoksaa jotain. Niin, joku, joka tajuu sitä, joka niin kuin tietää tai kans kuuluu jostain, niin sitten se voi vaan kertoa sitä, että tämä kuuluu mennä näin. Jep, koska mä oon aina vältellyt kaiken maailman kerrospukeutumista. Musta se, jotenkin mä oon lapsena ollut, että nyt tuntuu ikävältä. Kunhan vaan pääsee hytisee sinne mäkeen, niin kaikki on paremmin. Mutta sitten toinen juttu, mikä mulla tulee tuosta intistä ja taidoista, mitkä välittyy siviilielämään mieleen, niin on noi ensiaputaidot. Eikö teilläkin alokaskaudella käyty paljon? Joo, kyllä. Muistatko, mikä se on se että mikä se oli se rimpsu, ne 4 kirjainta? Joo, ne ei tule nyt heti pitäis tulla. Jos toi, mikä toi oli? Oh my days. Nehän oli englanninkielisiä. Joo. Mä sen tiedä, mistä on kyse. Joo. Anneta piste sille. Joo, annetaan. Se eka kirja, mä voin antaa vihjeen, se on pieni. Se? Oh my god. Joo. Sitten sen jälkeen se on kuin aakkuset. Huh? C-A-B-C. Ai niin, totta, joo. Joo, kyllä. Niin, eli niitä, jotka ei tiedä, niin esimerkiksi on tämmöinen ensiapurimpsu, mutta nyt kun mä mietin taas, niin eihän toi niinku siviilielämässä, se on harvoin ammutaan, mutta ja sulla on harvoin kiristys sitä mukana, mutta periaatteessa niin meilläkin on esimerkiksi tämmöisiä ensiaputaitoja opetettu aika paljon Intissä, ja sitten on semmoinen CABC-tyyppinen niin kuin rimpsu, ja siinä käydään niin kuin järjestys läpi, missä sun pitää tarkistaa toinen ihminen esimerkiksi. Se eka C on kai critical bleeding, siitä on A niin kuin airways, eli ilmatiet, että sä saat happea, niin sitten oli B niin kuin breathing, joka on kanssa kai niinku sama homma, että varmistaa, että sä hengität. Ja sitten C, eli circulation, eli varmistaa, että sä oot niinku lämpöisessä. Niin käytännössä tommonenkin asia, niin en mä ikinä miettinyt sitä, että jos joku on autokolarissa vaikka, niin mikä se on se järjestys, missä mä teen jotain asioita. Tai että pitääkö mun huomioida, että saako se niinku, että onko se jossakin huonossa asennossa vaikka, kun se on jossain, että saako se happea. Tiedätkö, niinku, kyllä sieltä tulee tommosia asioita, mitkä avaa ehkä sun näkemyksiä sen suhteen, että mikäli käy jotain, niin osaa sitten toimia. Joo, just tostakin tuli itselläkin mieleen noista kuljettaja kursseista, mitä meillä koulutettu esimerkiksi, jossa niinku sattuu olemaan kolaripaikalla, mitä sun pitäisi tehdä ensimmäisenä. Totta kai heti, mitä meillä kaikilla tulee mieleen, että mä menen auttaa. Tai sitten mä vaan mä suoraan soitan poliisille, että joo, ambulanssi täällä on tapahtunut tällaista, mutta sitten mä muistan, mitä meillä on koulutettu, oli se, että eikä mitä pitää tehdä, sun pitää välttää lisään tapahtumia niin kuin tapahtumassa, sun pitää just niin kuin varoittaa kaikki muut. Esimerkiksi liikenteessäkin, sun pitää heti varoittaa eikä muita, sitten vastaan katsoa, että pitäisikö nyt tutkia siitä, katsoa, että onko siellä niin kuin, kuinka pahasti niin kuin on sattunut ja näin poispäin. Just kaikki semmoista, että se potilas, joka on siinä kolarissa, niin ei saa liikuta sitä ollenkaan. Tiedätkö, sun pitää vaan mennä katsoa rauhassa, koska jos sä esimerkiksi liikuta se tosi nopeasti, voi olla, että on joku esine, mikä on jo ihon alla, kun sä vedät sen, sä vielä niin kuin pahentaa sitä tilannetta. Just kaikki tuommoista, niin kuin siviilissä voi vaan luulla, että nyt mä yritän vaan auttaa. Jep. Tiedätkö, että mä menen nopeasti, mitä mahdollisimman nopeasti mä otan se henkilö siellä pois niin korallinen autosta, niin sitten se on sitä paremmin, mutta sitten se voi olla taas vaan pahentaa sitä koko keissi. Siis just kaikki tuommoista on niin kuin, ei voi vaan tulla tosta vaan. Ainakin mulle ei voi tulla tosta vaan mieleen, että tolle kuuluisi toimia. Kyllä, meilläkin oli esimerkiksi yhdessä maastoharjoituksessa semmoinen oikeastaan ihan arvioitava tehtävä porukalla, missä oli ryhmä ja sitten oli mukaan joku auto ajanut ojaan, olikohan se sairaala-auto tai jotain. Ja sitten siellä oli ollut kuulemma potilas kyydissä ja sitten se kuski ja jotain tämmöistä. Niin siinä arvioitiin, mitä kaikkea se 4 vai 5 hengen ryhmä tekee. Niin yksi meni esimerkiksi yli puhuu sille kuskille ja varmistaa, että se on kaikki ok, mitä on käynyt. Osa meni tekee varmistaa, että se potilas on kunnossa. Osa meni laittaa niin kuin jotain varoituskolmioon. Mutta siinä just arvioitiin sitä, että tiedetäänkö me ne kaikki asiat, mitä oikeasti pitäisi tehdä. Muun muassa, että yhden olisi pitänyt niin kuin mennä ohjaa liikennettä. Aivan. Yksi menee niin kuin ikään kuin soittaa ja ensiapua ja yksi sammuttaa moottoria siellä. Mutta se just, että sä menet ohjaa, niin kuin sä sanoit, niin että sä et voi pelkästään vaan olettaa, että sä menet riuhtoista pois sieltä autosta, vaan mekin laitettiin painesidettä ja
just se, että yksi on siellä laittamassa se varoituskolmion ja ohjaamassa liikennettä, että täällä on tämmöistä keissiä. Niin tuommoisia asioita, mitä ei tule mieleen, mutta oppii intissä. Totta. On mun mielestä aika niin kuin siistejä juttuja. Ja siihen CABC:hen liittyen vielä, niin en mä varmaan edes osannut ajatella sitä että ennen inttiä, että jos joku vaikka joutuu autokolariin, niin sun pitää huomioida tosi tärkeä asia on se sun lämpimänä pitäminen. Sä menetät tosi paljon lämpöä, jos sä vaikka vuodat verta. Aivan. Niin joo, ei mulla taskussa on nyt avaruuspeitettä. Mutta pointti kuitenkin on. Niin. Ja avaruuspeite on siis semmoinen, niin kuin mä sanoinkin jo, tai taisin mainita, niin on semmoinen folio. Ja sä käytännössä vedät sen ihmisen vaatteiden alta tai jotain. Ja semmoisen niin kuin, ihan siis se vaan semmoista niin folion väristä. Ja sitten se vedetään tuolta niin yli boksereidenkin alta tai jostain. Ja sitten sä pystyt paljon paremmin lämpimänä ja et välttämättä kuole johonkin hypotermiaan. Joo, siis se on just se tärkein, koska tietenkin ei se voi sattua mitenkään niin kuin silleen, mutta se on hyvin pieni prosenttia tai jolla on siviilisestä niin kuin taskussa tai jotain vastaavaa. Niin siinä pitää voi vaikka käyttää just oma takki tai jotain niin kuin lisäkerrosta heti niin kuin laittaa päälle ja näin. Tässä on jo semmoinen asia, mikä on opittu niin kuin intikautta, mitä voi oikeasti hyödyntää myös siviilipuolella. Jep, just näin. Sitten toinen asia, mikä tulee heti mieleen, että mitä on oppinut intissä, niin on metsässä niin kuin, kaminan sytyttäminen. Oletko sytyttänyt kamina? Mä sytytän. Mä oon paras siihen. Ai sä oot paras siihen? Mä oon paras siihen. Koska aina kun on niin kylmä, sä tiedät, että nyt haluan sitä lämpöä. Mä niin kuin kaipaan sen heti. Niin kuin sä teet aivan kaikessa. Sä niin kuin yrität niin paljon kuin sä voit olla. Kun mä muistan joskus meillä oli tosi määrät klapeja, niin sitten joku oli sillä, että jos sä väät pilkonoita, siellä sisällä on kuivatuma silloin, kun taivaan toimii, ymmärräksä? Täällä on niin kylmä, kädet ihan jäässä, yritä kaiken. Mutta siis on vaan semmoinen asia, niin kuin, jotenkin oppii niin kuin uutta, tiiäksä? Oppii jotain uutta, mitä ei niin kuin tiennyt aiemmin, koska on paljon niin kuin semmoisia pikkutipsiä, tiiäksä, miten voi oikeasti niin kuin saada se sytytetty nopeasti. Joskus mä vaan luulin vaan, mitä nopeampi sä niin kuin pilkot niitä, vaan ei tarvitse olla liian pieniä tai niin kuin sillä koolla jo väliin, mutta on oikeasti sillä, jos sä saat niitä pienet niin kuin leikkautua, ne sytyy helpommin ja näin, niin kuin tommoisia pikkujuttuja, niin kuin, joku voi sanoa, että tiedän jo etukäteen, mutta sitten kun on siinä tilanteessa, yritä oikein sytytä se, että kyllä menee hermo. Näin on, ja niin kuin sä sanoit, niin se on siinä hetkessä niin kuin sun isoin tavoite on saada se puu syttymään, koska siinä kohtaa, kun sanotaan, että sä voit mennä sytyttää sen kamiinan, sä et halua tehdä mitään niin paljon siellä talvella siellä metsässä. Sä alat, ja niinku, että mitä pienempää semmoista niinku kiehistä ja klapia sä teet, niin sitä paremmin se syttyy, mutta onhan se talvella aikamoinen haaste, kun se puu on märkää. Niin sä teet semmoisia ihan pieniä puulla veisät semmoisia palasia siitä puusta ja yrität sitä sitten saada syttymään siinä. Mä en ole hyvä sytyttää sitä. Mä oon yhden kerran sen saanut päälle ja mä oon 2 kertaa yrittänyt, 50% onnistumisreitti, mutta siis kyllähän jotkut ottaa mukaan sytytyspaloja. Joo, itse asiassa mäkin olin kerran ostanut niitä, kun kaveri ehdotti, niin sitten mulla oli niitä aina mukana, tiiäksä, se oikeasti helpottaa todella, se on ihan todella paljon. Mutta metässä oli myös mikä tämä puu oli, sanopa nyt se, koivu, oliko? Tai oliko se joku mänty? En mä nyt tiedä, mutta joku. Metässä on aika paljon puita, joo. No joo, joku niistä osaa vaan se kuiva kuori, mikä paljon nopeammin. Mä en muista, mikä se on nyt tärkeä, mutta kyllä tiedätte, mistä mä puhun, niin se on myös semmoinen niin kuin tipsi, että sen kun käyttää, niin syttyy tosi nopeasti, tiiäksä. Että on just semmoisia, että jos ei omia ole mukana, niin että voi myös niin kuin. Mä en siis tiedä. Että mistä sä puhut. Joku lähettää kommenttikenttä, mikä se on. Joo, eikö siis ihan varmasti on joku, varmaan, mutta sä puhut siis puun kuoresta. Puun kuoresta. Mä en tiedä, meillä ei ole käytetty että mikä se on, mutta toi olisi hyvä tietää tosiaan, laittakaa kommentteja. Joo. Mutta sytytyspaloja on jollain mukana metässä ja se on musta aika hyvä juttu. Sitten on niitä jotain mohloja, jotka vetää sillä valopetrolilla sen. Se ei älkää tehkö niin, siinä voi kuolla. Siinä voisi teltta syttyä palaa, mutta siis sytytyspalat on tämän takia hyviä. Joo, siis mä muistan kanssa joskus joku oli sammutanut se keskellä yötä. Joo. Sitten mä vaan kuulin siinä se käydä sitä petrollikulvaa. Sillä, että se on viimeinen asia, mitä haluan, että mulle tapahtuu. Mä kuolen täällä näin teltassa. Ei. Siis se on niin pelottava asia. Se on oikeasti ei. Mieluummin yritäkää vaan oikeasti niin kuin sotilaallisesti. Teillä koulutetaan sitä asiaa, niin yritäkää. Se on oikeasti vaikea, mutta pitää oppia. Joo. Se on, mä oon aina miettinyt sitä, että jos se teltta syttyisi palaa, niin pääsisikö sieltä alta pois, kun ne lipareet, ensinnäkin se nave, ei nave, vaan maavaate. Teltan sisällä on semmoinen 2 kappaletta pressua käytännössä, semmoista aika paksua kumista, jotka pitää eristää sen lämmön siitä maasta pois, niin
kun se vedetään kuitenkin siihen teltan lipareen päälle, niin siihen tulee semmoinen vähän niin kuin sauma, että sun pitäisi alkaa kaivaa itseäsi pois siihen ja alkaa. Niin mä mietin, että jos se alkaa syttyä palaa, niin kauan mulla olisi aikaa poistua sieltä teltasta. Ja se palaa nopeasti varmasti. Niin kuin sitä mä mietin just. Niin ei siinä varmaan hirveästi jos aikaa. Kiva herätä yöllä siihen, että koko paikka on tulessa. Ja kun se juttu on se, että siinä on paljon kaikkea, mieti just niin kuin kuivamassa omiakin tavaroita, niin kuin se on, ei. En edes halua kuvitella, että teltta syttyisi palaamaan. Tuohan niitä käynyt kai. Onko? No ihan varmasti. Ihan varmasti on, joo, mutta mä en ole itsekään. En mä ole lukenut mistään. Luulis nyt, Herra Jumala, jos... Ei, se on kauhea. Ei, on jo meidänkin, on joku puhunut, että on jossain syttynyt. On varmasti ainakin yksi kerta tapahtunut, mutta ei siinä kai kuollut ketään. Se juttu on se, että se paniikikohtaus, mitä iski siinä, ja sitten joku yrittää just lähteä heti nopeasti pois ja sitten tiputaan koko kaminaa, niin kuin se olisi ihan katastrofi. Ois. Joo, ei. Ei, kiitos. Joo, että mieluummin käytäkään niin kuin oikeasti, tehkää niin kuin koulutetulla tavallaan rehellisesti. Se on niin kuin, ei tarvitse mitään tuommoista niin kuin gona-tipsejä yrittääkään. ei. Taas niin kuin siinä tilanteessa pitää vaan niin kuin katsoa sitä turvallisuus ja oikeasti tehdä asiat niin kuin oikein. Joo, ei ole gonakikka kuolla. Ei. Älkää. Ne. Tuleeko sulla jotain muita mieleen asioita, mitä sä oot oppinut? No sanotaan vaikka se siisteys. Se on mun mielestä kanssa jotenkin tullut sille esiin, sitten kun pääsee lomille, niin oikeasti katsoo, että oma huoneen varmistaa, että asiat on oikeasti kontrollissa, kaikki järjestetty jotenkin. En mä ehkä punkat ei himassa. No ei. Jos teet, niin mä tuun henkilökohtaisesti räjäyttää sen. Mutta ainakin jotenkin yrittää pitää se jotenkin siistinä. Se jotenkin jää automaattisesti, kun nousee punkasta aamulla heti saman tien teet sen. Ja se tulee semmoinen, niin kuin, että kaikki on niin kuin kontrollissa, kaikki tavarat niin kuin omassa huoneessa on hyvin järjestelty. Mun mielestä on tullut jotenkin, se on jo vaikuttanut jotenkin siihen siviilipuolella kanssa, että tulee paljon kiinnitetty huomioista, tai jos on pikkasenkin likasta, niin pitää heti siivota. Joo, kyllä mä oon kanssa huomannut tuon saman, että no esim. Intissähän sulla ei saa olla partaa tai viiksiä. Joo. Niin kyllä mä ainakin niinku, okei, ketä mä huijaan, ihan kun mulla kasvaa se hieno parta. Mutta siis semmoinen pieni sänki tai jotain, niin siis kyllähän esim. Intistä tulee tapa se, että haluaa ajaa sen koko ajan pois. Ja kun se on niin vaatimus käytännössä. Ja nyt mulla on ainakin tullut mieleen, tai Intissä mä oon niin kuin, etenkin rukissa ollaan tosi tarkkoja siitä, että ei oikeasti rehota pää. Että ei täältä tule ihan joka suunnasta hiuksia. Niin kyllä mä oon huomannut, että mulla on vähän niin kuin oma kritiikki omii sitä, että jos vähänkin on hiukset sotkuset, niin haluaa korjata asian. Joo. Niin tommosia juttuja. Mutta siis eihän mä oikein osaa vielä niin hirveämmin sanoa, että mitä taitoja välittyy tai rutiina välittyy siviilielämään, kun mä en ole nyt siviilielämässä, vaan mä oon siellä Intissä, mutta oletan, että muun muassa toi on yksi asia, mikä tulee pysymään pitkään. Tulee. Ja sängyn petaaminen, kyllä mä viikonloppuisin petaan sängyn himassa, että samalla tavalla, kun sä siellä aamuisin petaat sen, niin miksei sitä petaisi sitten? Toinen outo juttu, mitä mä oon huomannut muuten, nyt kun tuli heti mieleen, kun mulla on tossakin mukana juomapullo mukaan. Jotenkin tuntui siltä, että mä otan... juomapullo mukaan? Joo, mulla on aina juomapullo, niin kuin jotenkin otan sen mukaan kaikkialla. Kenttäpullo. Joo, se, niin kuin, se on vaan niin kuin jäänyt siihen, tiiäksä, että aina vettä mukana, niin se aina pysyy koko ajan lähellä. Niin kuin, en tiedä, joutuuko siitä, että koska koko ajan sinne armeijassa tehdään just kaikkea tuommoista, että tulee janoa ja sitten pitää heti juoda vettä. Mutta mä en sitten tiedä, että mitä mä teen siviilissä, että mulla tulee heti jano, mutta se vaan niin kuin jotenkin on jäänyt sinne jotenkin. No se on mekin aina olennaisia asia, että sulla on pullo vettä. Joo. Koska on muuten ikävää, jos se ei ole. Talvella mä en muista, tai tiedä muistatko sä siis, kun siitä on kuitenkin aikaa, mutta jäätyykö sulla kenttäpullo? Joo, ja joku oli kertonut meille joku hyvä kiikka, mitä sinne pitää tehdä. Tiedätkö sä voit lähettää sieltä kehon vasten. Joo, kuulemma se pysyy oikeasti, se ei jäädy. Ja oikeasti toimi. Testaa. Se oikeasti toimi. Mä olin ihan shokissa, mä olin sillä, että okei. Eli se oikeasti toimii. Mutta myös meille opetettiin, että jos sä käännät sen pullon ylösalaisin, niin vesihän jäätyy ylhäältä. Okay. Niin se korkea ei jäädy silloin. Eli sä pystyt juoda vielä sitä. Eli jos se on siellä sun kenttäpullo taskussa väärinpäin, niin se alkaa sieltä pohjasta jäätymään. Eli siis korkeammalta, mutta sieltä pohjasta. Ja sit se jäädy se korkki. Okei, toikin. Joo. Gonakikko ei tehdä. Toi on aika hyvä. Mutta koita oikeasti, koska mä muistan kaikki, kun meillä on maastopuvun päällä, kaikki lataa se tohon reisitaskuun. Joo. Automaattisesti, kun se on lähempänä, mistä saat sen. Tai sitten niin kuin Tetsarissa se kenttäpullo. Mutta siis missä sä sitten pidät sitä? Johonkin keho vasten vaan. Siis ihan sisällä. Vaikka Tetsarit,
johonkin tuohon sivuun tai johonkin lähempänä oma kroppaa, kun siinä on se lämpökato. Se oikeasti, mäkin olin ihan shokissa, mä olin silleen, tää toimii. Oho. Just näitä on semmoisia, niin mitä ei oikeasti oppisi missään siviilissä mun mielestä. Joo, ei kauheammin kannattaa. Ei voi tulla heti ei tuommoista tule heti mieleen, että voi tehdä tuommoista tempuja, mutta se oikeasti toimii. Olin todella yllättynyt. Joo, toi on ainakin yksi asia, mikä tulee mieleen heti ensimmäisenä, jos toi vesipullon mukaan ottaminen. Mulla oli äsken vielä mielessä joku muukin asia, mitä tulee niinku, muovipussi, siis muovisäkki reppuun. Oletteko te tehnyt niin? Koska, sä oot kulju, niin sä et välttämättä. Mutta meillä ainakin on koulutettu, että siihen isoon, tai ihan siis joka reppuun, minkä sä otat messiin, niin sä heität jätesäkki. Joo, niin. Me ollaan tehty se. Ollaan meikin tehty. Okei, vaikka sä oot kulju, niin sulla on aina mä oon tehnyt kaiken, vaikka mä oon kulju. Joo, niin kun sä laitat jätesäkin reppuun, niin se estää sen, että vaikka se reppu olisi semmoista kangasta, että sieltä tulee vesi läpi ja se kastuu kokonaan se reppu, niin se sisällä olevat ne itemit siellä, ne ei kastu, koska muovipussi ei päästä läpi sitä vettä. Joo, siis se on hyvä ja kannattava, koska esimerkiksi kun te olette jossain metässä, niin ettehän ottaa kaikki teidän reppu tuonne teltaan. Joo, ei todellakaan, että se mahu yöllä. Ei mahu melkein, niin ne kaikki jää joko naven alle tai sitten johonkin vähän puun juurella, että voi saattaa vettä todella paljon, mutta jos on jo noita jätesäkkejä, niin se auttaa todella paljon. Jep. Todella paljon. Mä muistan, joku kaveri kerran unohti laittaa sen. Oli kyllä ikävää. Juu. Seuraava päivä aamulla miettii tosi kylmää, niin mennä katsoa, että vois nyt lähettää ne huivat sukat, niin eipä ollut. Aivan. Joo, ei. Mutta sitten taas on se, että jos sulla on märkiä vaatteita, niin jos sä heität ne sinne muovisäkkiin, niin sitten taas se kosteus ei päästä sieltä kuivumaan muuhun, kun sun on valmiina olevia niin muihin vaatteisiin. Mä olin vähän kerran metässä silleen, että mitä mä teen nyt? Mutta mä heitin ne siihen muovisäkin ja repun väliin, tai silleen, että ne ei ole siellä muovisäkissä. En mä tiedä. No joo, se on parempi. Mutta ihan oikeasti ärsyttävin juttu Intiassa on melkein se, kun sulla maastoharjoituksessa sataa vettä. Jalkaväkisää vai mikä se on, jalkaväkikeli. Ei sitä ei niinku... Jääkäri lempikeli. Joo, ihan kyllä. Siis lumi, pakkanen, kaikki menee. Kunhan vaan vettä sataisi. Ei, se on tosi paha. Mä muistan mä vielä pystyn kuvitella silloin, kun me oltiin laittamassa noita tavarat XA300 katolle. Me oltiin silmassa ne tavarat siihen päälle. Saattaa vettä ihan kaatamalla, pimeätä. Mä oon ollut siellä puoli tuntia yrittämässä niin laittaa ne kiinni. Mä oon ihan litimärkä. Tosi kylmää. Mä vaan mietin sitä tilannetta. Mä oon oikeasti ihan raivoissa pienestäkin asiasta. Mä yritän siirtää jotain tavaraa, jos ei vaan onnistu. Heti vaan mä suutun saman tien. Niin se oli niin kamala. Just näitä mun frendi jo sanoi, että joskus tulee ikävä Intiin, mutta sitten kun muistan niitä hetkiä, on sille ei. Joo. Mäkin heräsin kerran siihen. Mä en tiedä, kerroisi tätä jossain aiemmassa jaksossa, mutta tämä oli tyyli alokaskauden vikametsä. Joo. Ja olikohan se useampi päivä, niin kaikki muut päivät oli ihan chilling, Gucci, oli kaikki jees. Mutta sitten yhtenä yönä, niin kaikki muut päivät paistaa aurinkoon, mutta yhtenä yönä tuli sitten ihan hirmusade. Joo. Ja aamulla mä herään siihen, mä katson, kun mulla oli siinä ihan perusmaavaatteen päällä ollut mun matkalaturi ja puhelin. Joo. Niin mä en tiedä, kerrois me tätä viime jaksosta jossain, mutta se matka-akku, niin se oli siellä, se lainehti se meidän teltta vettä. Se teltassa oli tämän verran vettä tyyliin. Niin jotenkin siihen maavaatteeseen, ehkä mä olin jossain kuopasta tai jotain. Mutta mulla oli mun matka-akku ja puhelin veden alla. Mä otan sen mun matkaa, kun se on semmoinen 20-tonninen, aika iso, semmoinen tämän kokoinen, niin kuin aika massiivinen. Mä otan sen ja mä kaadan, niin sieltä USB-portista vaan tulee vettä ulos. Mä sanoin, nyt se on rikki. No, siihen jäi tyyliin. Mä en tiedä, mitä sille kävi, koska nyt se toimii siten, että sä pystyt lataamaan sen 100% ja sitten kun se on 80% vielä, niin se antaa 80% asti akkuu, mutta sitten sen jälkeen se menee saman tien nollaan. Aha. Eli siinä on varmaan joku 5 eri kennoa. Mä en tiedä mitään akuista, mutta mä veikkaan jotain tämmöistä. Ja ne kaikki 4 on vaurioitunut, paitsi se 1. En mä tiedä. Anyway. Mutta niin vesi on ikävää. On, sade ei. Siis vaikka se on just se, että se on, aina sanotaan jääkäri lempikeli, eikä ole. Ei ole. Joo. Mutta nämä on niistä taidoista vielä, että mitä on tullut opittua Intissä, niin toinen juttu varmaan niin on ihan yleisesti vaan rutiinit. Rutiini, kyllä joo. Et syö päivässä samaan kellonaikaan. Joo, kyllä se näkyy aika paljon. Esimerkiksi kun on lomilla, niin heti
No ei välttämättä lomilla herää heti 6 aamulla. Tai voi kyllä ehkä 5 aikaa sähköä, mutta sitten taas menee takaisin nukkumaan. Niin. Mutta sitten kun herää, niin joskus huomaa, että kello 11 mennessä 10 mennessä alkaa tulla nälkää, niin pitää syödä. Ja sitten taas niin kuin, jotenkin, kun se rutiini tulee helposti siellä intistä, että milloin syödä ja näin, niin se jotenkin vaan jää. Se jää tuonne, kun on siviilissä myös niin kuin samaan aikoin melkein tekee mieli, jos syödään. Se jää, ja sulla tulee ainakin, tai siis mulla tulee ainakin sillä että kun me lähdetään ruokailuun, niin mulla alkaa just siihen vaiheeseen, kun se on aina se on aina sama aika joka päivä, Joo. Niin mulla tulee niinku siihen aikaan, kun me lähdetään marssissa, niin mä oon siellä, muuten nälkä nyt. Niin keho tunnistaa ne ruokailuajat ja muuta, ja sitten se mahdollistaa sen, että pystyy ensinnäkin tankkaa paljon paremmin ruokaa, kuin ruoka haluaa. Ja siellä, kun tarvii aika paljon ruokaa, niin se on hyvä juttu. Ainakin mä uskon, että mun oma kulutus on yli 3 tonnia kaloreita per päivä. Vähintään helposti. Kyllä mä sanon 3,5 tonnia, koska normaalisti se on arkena kuin 2,500 kaloria. Niin mä pystyn syödä niin paljon enemmän intisiä. Mä syön ihan sikana, eikä mun paino käytännössä muutu. Niin siis ihan järkyttäviä satseja. Jos te joskus katsotte mun Snapista, niin mulla on semmosia läjiä ruokaa siinä lautasen päällä. Joku 30 makkaraa. Näin, mutta silleen. Muke blessaa. Muke blessaa. Mä en kyllä laita ikin kuvia, kun se blessaa. Mä laitan vaan, kun se blessaa. Tomaattinen possukeitto ei blessaa. Eikö? Ei. Hernekeitto. Hernekeitto, jees. Ei, kiitos. Ei, hernekeitto ei, kiitos. No joo. Voitaisiin mennä kysymysten pariin. Täällä on ensimmäinen kysymys. Miska Sänkiaho kysyy, onko kovin raskasta talvella metsässä? Vastaa se. Joka pakkaseen. Ei. Mä voin sanoa, että se on vaikein. Se on niin kuin vaikein aika ikinä, koska mä muistan, että mun alokaskausi oli talvella. Joo. Se oli niin kamala, että Siis se oli se hetki, kun siinä mua oikeasti tosi paljon hajottiin. Mä mietin sitä vaan sillä, että oliko tämä järkevä loppujen lopuksi. Joo, kerro lisää. Se on niin paha, kun mietti sitä kylmyys siellä. Se niin kuin tuntui todella pahalta. Tiedätkö, kun siviilissä voi olla kylmä, sä pukeudut, sä niin kuin varaudut jotenkin sillä, että okei, ehkä mä en liiku paljon ulkona, mä menen autolla tai bussilla paikasta toiseen, takaisin himaan. Mutta se, että kun sun pitää olla jossain maastossa, sä tiedät, että ollaan täällä 2, 3, 4 päivää. Juu. Ja sä tiedät sen, että huomenna samanlainen keli tulee olle, ei ole mikä parempi tai ei mene mihinkään plussaa puolella. Ei, se on sama -15, 15. Ja sä oot vaan silleen, että pitää vielä jaksaa tehdä kaikki asiat. Se on niin rankin. Ei. Siis joskus kun mä vaan istun ja mä muistan se, mä oon silleen, että ei, se alokaskausi ei, mä en halua kokea sitä uudestaan. Sulla on ollut kova alokaskausi, koska viime talvi oli tosi rankka. Se oli oikeasti tosi rankka. 2024 tammikuu. Kyllä. Oikeasti. -20, -30. Siis ei ihme, että niinku, tai mä väitän, että sen jälkeen kesä tuntuu aika lepposalta. Kerro mulle, missä kohtaa sulle tuli jo silleen, että nyt on lämmin? Oliko se joskus huhtikuussa? Joo, silloin jo alkoi, tiiäksä, just tulla semmoisia, eikä auringonsa, tulee semmoinen fiilis, että tää nyt alkaa mennä siihen parempaan. Just meillä oli niitä, muistaakseni, noi kuljukurssit ja kaikkea, niin sitten meillä oli niinku ihan oma meininki. Me ei oltu paljon kassulla, niin meillä oli koko ajan niinku ulkona. Me tehtiin kaikkea just ajoharjoituksia ja kaikkea tuommoista. Se oli paljon parempi ja tosi chilli. Oltiin enemmän tonne Turun keskustassa ajamassa siellä harjoituksia, niin se oli ihan chilli. Me mentiin myös mikä tämä varuskunta, mikä oli siellä Turussa, mikä ei ole enää. Eikö siis on? Onko se laivastus? Joo, siellä ei se ole laivastus. Joo, siellä. Pansio vai onko se? Joo, pansio. Me ollaan menty pansio syömään. Ja harjoituksen aikana me mentiin sinne pansio syömään ja näin. Niin se oli tosi siistiä aikaa. Joo. Silloin just meillä oli niitä harjoituksia, ajoharjoituksia Turun keskustassa. No niin. Se oli tosi Mutta paras. siis huhtikuun, niin silloin alkoi tulee, ja oliko se niin, että yli joku +5 tuntuu lämpöisellä? Se oli best. Aurinko vaski, siis kun sä näet vaan se aurinko, sä oot silleen, että... Aurinko blessaa. Aurinko blessaa, sä oot silleen, että nyt kesä on tulossa. Siis se oli niin semmoinen, tiedätkö, sä oot ollut jossain niin suljetussa huoneessa, ja sit jos sä näet valo, se tunnel, sä oot niinku, oh my god, nyt se alkaa tapahtua. Kun alokaskausi oli, ei. Mä en halua edes muistaa sitä, se oli niin rankkaa.
Mutta toi on varmaan tolla tavalla mielenkiintoista, kun mä en tiedä tota kokemusta. Mä oon aloittanut silloin, kun on ollut kesä. Ja mä voisin sanoa, että kesällä aloittaminen on helpompaa. Koska sä menet jo valmiiksi tämmöiseen ympäristöön, mikä on tosi erilainen. Ja sit se heitä päälle vielä 30 pakkasta, lumisade, ampumarata jäädyt sinne, hajoaa aamuihin. Niin siis mä en voi kuvitella, mutta ton jälkeen luulisi, että kesä tuntuu tosi helpolta. Tai ei helpolta, mutta silleen niin kuin inti on se, what, tämähän on ihan easy. Siis on se just, että kato, kun alkuhan on se inti oikeasti vaikean osuus. Niin on. Ja sitten kun se vaikean osuus suoritettu todella vaikeissa olosuhteissa, niin sen jälkeen kaikki tuntuu siltä niin kuin, se on niin kuin vaan yksinkertainen. Kaikki tuntuu siltä smooth, kaikki vaan menee. Mutta jos alokas kausi on kesä, se on hyvä sinänsä, että pääset hoitaa vaikeimmat asiat niin kuin hyvissä olosuhteissa. Se on ihan iso plussa ja tosi hyvä kanssa, tiedätkö. Ja sitten kun tulee talvi, niin tietenkin on omia haasteita, mitä tulee, mutta suuri osa asioista te tiedätte jo. Juu, ja silloin sä myös teet asioita, missä liikutaan paljon. Aivan. Koska alokaskaudella tosi paljon ollaan paikallaan. Ampumaratapäivät, se kun sä opettelet tähtäämään aseella, lataillaan aseita paikallaan. Niin jos sulla käy ikävä tosi kylmä talvin, niin ei voi sanoa muuta kuin aamuja. Aamuja, joka pakkaseen rehellisesti. Kun mä muistan vielä se, eka kerta mentiin paukkuja. Mä en tiedä sanoinko mä tätä viime eka jaksossa, mutta siis silloin kun me mentiin ampumaan paukkupatruunaa, mä muistan, että oli tosi kylmä. Mun napit oli aivan jaassa. Mä vaan olin siellä tälle, että mä kysyn kaverilta, että joo, voiko joku kertoa, miten pääsee tuonne viestikompania? Mä en halua jätkä tuossa diakarikompania. Mä veikkaan, että aika moni on hajonnut viime talvena. Koska meillähän on nyt käynyt aika hyvät säkä. Ei, nyt pitää koputtaa. Kun mä sanon tämän. Meillä on ollut aika hyvät säät. Et ei meillä ole ollut kai yli -15. Että joku -30, mitä oli viime talvena, niin oh my god. Niin nyt on ollut ihan jees. Toki mä sanon, että on aika ikävää myös se, kun se ollaan ihan nollan pinnassa ja sitten tulee vettä ja sitten jäätyy ja vettä jäätyy. Se on myös tosi surkea keissi. Mutta pääsääntöisesti, kun on sää siinä -5 ja -10 vaiheella, niin se on ihan jees. Aivan. Niin toi on ihan tuurista kiinni. Et nyt on, menisiköhän se melkein, että joka toinen vuosi on leuta ja joka toinen vuosi on kylmä. Ois. En mä osaa sanoa, mutta nyt tuli just joku uutinenkin, että on tulossa kohtuullisen leutotalvi. Että nyt ei helmikuuskaan luvattu kireitä pakkasia. Että joku virta, joku ei ollut golfvirta, en mä tiedä ihan sama. Mä en ole meteorologi joka tapauksessa. Niin talvella intin aloittaminen on varmaan omalla tavallaan aika haastavaa. Mutta sitten taas vaihteeksi niin kesällä on fun and games. Niin, siis mä just tuli mieleen, kun mietin esimerkiksi noita kuljettajia osuus, jos aloita kesällä, niin suuri osan ajot on sitten talvella. Että siinä on se haastavin kanssa asia metässä, harjoituksissa, noi ekat harjoituksia metässä, varsinkin esimerkiksi XA-koulutuksia joudut pujata vaunun puiden välissä talvella. Okei. Se ei ole mikä helppo. Mutta sä oot siellä lämpöisessä vaunussa. Joo, mutta se ajaminen, kun sä tiedät, sä ajat 1,000,000-arvoinen panssariajoneuvo, niin kyllä siinä vähän miettiä, että joo, jos mä kolautan johonkin, niin kyllä tulee vähän hiki. Että se on semmoinen tosi haastava, todella haastava. Kun mietin, että me suoritettiin kaikki meidän noi ajot, koulutukset kesäpuolella. Se oli tosi hyvä. Se oli tosi plussa siinä, kun me oltiin vaan niin kuin jopa esimerkiksi siellä, missä me oltiin odottamassa niin kuin vuorotellen, että päästään harjoitella. Me oltiin vaan ulkona, tiedätkö, puiden niin kuin istumassa vaan ihan rauhassa, mutta mietin nyt, että te olette tekemässä sama juttu, mutta talvella. Mutta onko se, mennäänkö se siksi, kun on liukkaampaa tai jotain? Joo, liukas keli. Just ja kylmää myös. Osaatko nyt tehdä sen saman talvella? No siis kyllä osaan, mutta kun mietisit, se on oikeasti vaikeampi. Niin. Kun mietit esimerkiksi talvella noita panssariajoneuvoa, esimerkiksi XA300 pitää ketjuttaa. Joo. Ja se ketjuttaminen ei ole mikään yksinkertainen homma, se on todella raskasta. No mutta toisaalta toi taas ehkä just puoltaa sitä, että toi jälkeen tuntuu ainakin kesähelpolta sitten. Että jos sä aloitat kesällä ja käyt talvella tuon kurssin, niin ei ole ajaminen kesällä, ei ole paha. No joo, sinänsä joo, mutta kun mietin, meillä oli sille, että kaikki meidän ajot suoritettiin niitä kesän puolella, joka oli ihan helppoa. Ja sitten kun talvi tuli, niin sitten se alkoi olla vähän, totta kai sekin oli ihan haastava, sekin oli vaikea. Mutta sitten se tuntui siltä, että vähän helpompi sillä, että kohta päästä pois.
Tiedätkö, silloin kun me tehdään niitä juttuja, me ollaan sillä, että no se on vätää, sitten kohta ohi. Mutta ne, jotka tekee niitä kaikki koulutuksia niin kuin talvella, on tietenkin siinä myös hyviä puolia, että oppii sitten oikeasti, koska kun sä suoritat sen niin kuin vaikeassa olosuhteessa, sitten kun tulee helpompia olosuhteita, niin se on helppoa taas niin kuin hoitaa niitä asioita. Joo. Just ennen niin kuin talvella pahin, mitä yleensä käy, te jäätte koko ajan jumi jossain, ajaa ja kaikkea tuommoista. Niin se on se, mikä on todella paha. Esimerkiksi tuossa meidän loppusodassakin oli tapahtunut toi kolari, joka oli uutisessa. Joo, kun meillä oli se tuolla Mikkelissä, niin siellä oli tapahtunut se kolari, se oli uutisessa. Niin se on just se kaikkea tuommoista, että se oli todella pelottava. Mä olin ajamassa silloin, kun mä kuulin, kaveri sanoi, että juu, hei, on tapahtunut tällaista, niin jumalauta tätä pelottiin. Joo. Kun tietää, että sä oot nyt ajamassa sitä Aksaa 300, tiedät, että siellä on kyydissä ihmisiä ja kaikki on sun vastuulla periaatteessa, kun sä oot se kuljettaja. Mutta joutuuko siitä minkälaiseen vastuuseen? Kun sehän on vaan, sä vaan teet, mitä sulle käsketään ja niin kuin, että sä voi oikeastaan virheille mitään. Joo, periaatteessa voit kyllä vaikuttaa siihen jollain tavalla, totta kai aja huolellisesti ja niin, sun pitää olla niinku semmoinen kuski, joka pystyy ennakoida. Sun pitää niinku just katsoa, että jos olosuhteet on niin paha, niin miksi ajat 80? Niin, just niin, että sä voit niinku itse kuljettajana myös katsoa sitä, että jos nyt on tosi huono keli, niin mieluummin mä ajan älynopeutta, kun se, että mä yritän ajaa sitä 80. Totta, niin, eli niin, no joo. En mä tarkoittanut siis tosiaan sitä, että eikö voisi asialla mitään, mutta väkisinkinhän joskus tapahtuu virheitä vahingossa. Joo, totta kai, joo. Niin joudutko maksamaan kuin 1 000 000 euroa, niin ei varmaan. Ei varmaan, mutta se on semmoinen asia, mitä oikeasti tutkitaan pitkältäkin ja katsoo sitten, että mitä ratkaisuja ne tekee. Joo. Ja sen tilanteen olemisen se on niin stressaava. En pysty kuvitella. En haluaisi tommoseen tilanteeseen. Mutta joo, vastauksena kysymykseen, me puhuttiin tästä yhdestä kysymyksestä 10 minuuttia tai yli, niin on raskasta olla talvella metsässä. On se raskaampaa kuin kesällä. Ja tietenkin sitä kautta niin voisin sanoa, että talven rukkikin on raskaampi kuin kesärukki. Toisin sanoen en pidä kesärukkia juuri minä. No niin. Mutta hei, sori, mutta tuohon kesäpuolella kanssa voi sanoa, että joo, hyttysiä kanssa ne anna armo. ne anna armo. Hajotkaa hyttysiä. 2/25, hajotkaa hyttysiä. Ei kukaan ei ikin sanonut. Ne on aina hajotkaa pakkasiin. Mä en tykkää hyttysiä. Joo, ei varmaan, ei kukaan niistä tykkää. Mutta ei kukaan sano hajotkaa hyttysiä. Nyt. Koska joku ottaa ton käyttöön. Joo. Hajotkaa hyttysiä. No ei. Mutta kyllä meillä oli myös maa-ampiaisia kesällä aika paljon. Mä muistan, kun me tetsattiin Alokaskaudella, me juostiin siellä metsässä. Nyt tää vihollinen. Ja yksi äijä siinä mun vieressä hyppää, syöksyy suoraan maa-ampiaista pesää. Sitten se vaan lähtee. Mä katsoin, että miksi se lähtee. Se huutaa juoksee. Ai! Se juoksee sieltä. Joo, sitten hetken päästä tuli kouluttaja tuli paikalle. Se oli joku kersantti silleen, että mikä keissi tää, että loppui toi härvääminen. Niin se, mua pisti just 8 ampiasta. Se oli niinku hypännyt semmoisen maa-ampiaispesän päästä. Mutta mä katsoin, että lähti juokseen. Mä olisin, että tää ei kuulu kyllä tähän suunnitelmaan. Joo, mutta kesä on jees ja talvella, hirveän pitkä, mutta hyvä kysymys, koska mä haluan vielä sanoa sen, että tulenjohtajana, jotkuhan kutsuu tulenjohtoa levonjohdoksi, ja se johtuu siitä, että tulenjohtajathan yleensä etsii tulenjohtopaikan, ja sitten me johdetaan sitä tulta sieltä. Aivan. Niin siinä maataan paljon. Me ollaan jossain pusikos maalinpaikannuslaitteiden kanssa, kiikareiden kanssa, tehdään laskutoimituksia. Aivan. Johdetaan tulta, mä teen tulikomentoja ja muuta hommaa siinä ja käsketyn partiota, että mikä tekee viestit TMS. Niin me ollaan samassa paikassa, mutta mun pitää ottaa hanskat pois siellä, koska mä teen jotain tasotöitä tai mä tyyliin kirjoitan kynällä tosi paljon asioita, tulikomentoja ylös ja tehdään semmoisia, jos tehdään paperille jotain, niin käytännössä. Ja sitten me voidaan hyvinkin maata jossain harjoituksissa 2 tuntia siinä tulejohtopaikassa. Sulla tulee ihan sairaan kylmä siinä. Joo. Niin se on kans talven niin kuin ikävä puoli. Aivan. Et eri koulutushaaroissa niin se iskee eri tavalla. Jos sä oot vaikkapa VMTK, niin tuskin sä hajoat pakkasiin. Eli varusmiestoimikuntaa. Tai jos sä oot, ketä mä heittäisin vielä, jos sä oot kuljunissa, tuskin hajoat pakkasiin. Hei, me ollaan kaikkialla. Me ollaan kaikissa harjoituksissa. Kunhan vitsailla. Joo, Elmo kysyy, missä koulutushaarassa pääsee tekemään siisteimpiä asioita teidän mielestä? No. Niin. Se on mielipideasia. Rehellisesti se on mielipideasia. Koska mä voin sanoa,
paras paikka olla, mitä muuta kuin kuljettaja. Hei, kuljettaja. Se on niin kuin paras, mitä ikinä voi olla. Oisit sä mieluummin kuljettaja kuin lentäjä? Okei, no. Niin. Se on, joo, totta kai. Siinä on myös jotain spessut, mitä ei niin kuin helposti pääsisi tekemään. Sotilaslentäjä. Eli siis, no joo, ei tässä siis hävittäjiä lentorukissa, vaan siellä lennetään grobea, niitä semmoisia kaksipaikkaisia potkurikoneita. Mutta siellä sä oot kuitenkin ohjaaja-oppilas on kai sun koulutushaaran nimi, niin kyllä mä väitän, että se on vähän siistimpi kuin on varmasti, pakettiauto. Tai silleen, ei siis en missään nimessä ole sitä mieltä, että jaksaa olisi hieno. Mutta vaan tarkoitan sitä, että siis pääsee oikeasti tekemään erilaisia juttuja tuolla Intissä. Mutta kaikki onkin just siitä, mistä itse tykkää. Aivan. Koska mun mielestä panssarivaunut on ihan hiton hienoja. Mua harmittaa ihan sikana, että mä en tajunnut jostain syystä hakea panssarivaunukomppania. Leopardit sytyttää mua tosi paljon, mutta meille lukee kaikki juttuja, niin kun Rukissakin niin kuitenkin ollaan samoissa tuvissa eri linjojen kanssa, niin siellä on jengillä ilman Leopardikirjoja, mä oon silleen, mä haluan lukea. Mutta ihan mistä itse tykkää, mutta mä sanon, että ajoneuvoihin liittyvät on siisteempiä. On. Mun mielestä. Mutta sitten taas, jos sä oot oikein jääkärisissi hullu mies semmoinen, niin kai sä haluat olla laskuvarjojääkärissä, hypät koneesta hei vihollisen ryhmityksen taakse tai jotain tämmöistä sairasta juttua. Niin ihan kiinni siitä. Tai sitten jos sä oot joku koodaaja, niin sä voit olla joku kybervarusmies. Joo. Niin ei siis loputtomat vaihtoehdot. Siis on aika paljon vaihtoehtoja. Mun mielestä siis niinku legit, tää on semmoinen asia, mitä mä suosittelen eikä monellekin, niinku, jotka on vielä käynyt intiin. Yrittäkää jollain tavalla tutkia ennen, kun te menette sinne. Koska te voitte oikeasti, taas on se, että voit yrittää hakea paikkaa, mutta se on taas kysymysmerkki, pääseekö sinne vai ei, mutta aina sulla on chanssi vaikuttaa siihen jollain tavalla. Tutki, että sä tiedät, mikä on mikäkin. Että se ei ole oikeasti niin kuin hyvä vasta siellä paikan päällä rupea katsoa, että mikä tämä on ja mikä tämä on, koska sulla ei ole sitä aikaa rupea niin kuin oikeasti katsoa tai niin kuin valita, että mitä sä oikeasti haluat. Koska mä muistan esimerkiksi, meillä on noita esitellyt, kun meille tultiin estäisi, mikä on huoltokompania tai sitten niin kuin sotilaspoliisia ja nämä kaikki tommosia. Ei meillä tullut kaikki, mä muistaakseni silloin alokaskaudena, että ei tullut oikeasti kaikki. Ne oli vaan tietyt, mitkä niin kuin meille esiteltiin, mutta ei kaikki. Mutta jos sä itse niin kuin tutkit ennen kuin sä menet sinne, niin siitä se on oikeasti tosi iso etu. Just tällaista niin kuin podcastia, mistä me kerrotaan niin kuin omia kokemuksia ja sitten te kuulette ja sitten voitte sen mukaan vaikka päättää, että hei, mä haluaisin tehdä tuommoista samoja juttuja. Nimenomaan, kyllä. Just niin kuin Panda sanoi, että teet tutkimustyötä sen eteen ja mietit, mikä sun mielestä armeijasta vaikuttanut siistiltä. Sitten on hirveästi kyllä myös asioita, joita glamorisoidaan. Tai mä oon kuullut näin, että esimerkiksi tarkka-ampuja on semmoinen, mihin kauhean moni haluaa. Sniper, the American sniper. Ja sit sä niin näet, että se on semmoista quickscopeaamista. Mutta totuus, niin kuulemma tosi runtuneen koulutus. Haastava, siis ei sillä, että älkää hakeko, totta kai. Ja varmasti tosi honor-hommaa. Mutta että kannattaa vähän perehtyä vielä syvemmälle, että mitä se olisi muutakin kuin vaan sitä, että sä makaat mättäällä ja ammuskelet. Että siinä kuulemma oikeasti susta yritetään tehdä aika kovaa henkisesti. Just toi, koska se nimike aina kuulostaa siistiltä. Se nimike voi kuulostaa siltä, että okei, tää on joku chill juttu, mutta sitten oikeasti, kun sä oot tutkiseen, sä huomaat, että okei, tää on sitten raskasta fyysistä tavalla, tai sitten niin kuin jollain tavalla. Sitten pitää niin kuin lähteä tutkiseen ja niin kuin oikeasti ottaa selvää, että tiedät mikä homma, niin mikä sille vaan, että no, kuulosti vähän kivalta. Mutta siis kyllä mä voin sanoa, että siis yksi systeemistä asioista kanssa tulee johto. Niin kuin sä pääset ohjaamaan, johtamaan, kontrolloimaan epäsuoraa tulta. Sä oot käytännössä taistelukentässä jääkärijoukkueen kanssa esimerkiksi. Sä oot melkeinpä sen hyökkäyksen aivot sillä määrin, että sä oot joukkueenjohtajan taistelijapari, mutta sä oot se epäsuoran tulen asiantuntija. Sä tiedät, mihin voidaan ampua, miten sä tahditat sen, mitä voidaan ampua. Sä voit jakaa, sä voit tehdä kaiken maailman tulivalmistelua ja suunnitelmia. Sä voit niinku miettiä tonne samaan aikaan. Sä kirjoitat niitä komentoja ylös. Se on matikkaa aika paljon. Tai no ei kauhean, tai siis on siinä matikkaa aika paljon. Mutta siinä on myös semmoista niinku aivopähkinähommaa tosi paljon mukana. Ja mun mielestä se on siistiä. Mä pääsin siinä taistelukentällä tekemään kaikkia maailman äkkiä semmoisia tehtäviä. Ja tää ei ollut maksettu mainos. Ei ollut. Siis oikeasti. Siis se on sytyttävää hommaa. Kyllä. Mä tykkään tosi paljon siitä. Se on välillä aamusta ja ehkä vähän niin kuin, välillä kun sä oot nukkunut huonosti, niin silloin ei ajatus juokse. Joo, kyllä. Mutta
sä pääset oikeasti, sä oot se epäsuoran tulee ammattilainen ja mä en tiedä, onko se vaan mun kouluttaja juttu, mutta monesti sanotaan, että sun pitää olla se joukkueen ajattelevin mies siellä. Niin ihan semmoisia siistejä juttuja, mutta ajattelen nyt, että kuitenkin toi epäsuora tuli, niin oliko se 80% tai sotien tappioista tuolta epäsuoraan tuleva. Kyllä. Jos jääkärijoukkue hyökkää, niin se tulikomento, minkä tulejohtaja muodostaa, niin sillä saatetaan saada aikaiseksi 8% esimerkiksi niistä tappioista, mitä se joukkue aiheuttaa sillä hetkellä. Niin on iso vastuuhomma. On. Ja sun pitää olla asiantunteva varmuus etäisyyksistä, sun pitää tietää eri aseiden kantamia, tuliannoksia, osata kaikkia hyökkäyksen niin kuin liittyviä strategioita ja siksi se on niin kuin käytännössä upseerin homma, koska se niin kuin on sen verran vaativa se koulutus ja vaatii sen, että sun pitää olla ymmärrys kokonaan siitä taistelukentästä ja siitä, miten se mun mielestä toimii. Se vaatii enemmän oikeasti niin kuin paperihomma. Se on tommonen, niin kuin jos haluat käydä lukio-armeijassa, niin johto. Joo, siis kyllä. For real. Mä muistan, kun jotkut selitti, mitä se menee, ja mä olin vaan silleen, ei. Mun aivokapasiteetti ei riitä tommosen, niin kuin, ei, kiitos. Se oikeasti niin kuin, tarvii todella tarkkuus. Meillä on 20 eri lappua mukana, missä on kaiken maailman muistisääntöjä, ja meidän pitää osata kaikki laskutoimitus niin kuin rakenteita, että miten mä lasken jossain erilaisissa menetelmissä sitä, että mihin ne voidaan ampua ja miten ja muuta, niin siinä pitää muistaa paljon ja lukea paljon, mutta ai vitsi se on kyllä samaan aikaan siistiä, kun sä näet ne iskemät siellä, kun sä muodostat sen tulikomennon ja ammutaan kovilla, niin sieltä tulee tum kuuluu kaukaa ja sitten sun edes vaan räjähtää. Sulla tulee vähän semmoinen Tony Stark-fiilis, kun se vaan menee siihen räädykseen eteen ja siellä takana vaan paukkuu. Niin se on vähän semmoinen samanlainen fiilis. Se on ihan sairaan siistiä nähdä ne siellä. Ja mä en osaa sanoa, mitä meillä on vielä kaikkea tulossa. Tuo oli tyyli jo aukissa, kun me tehtiin. Ihan varmaan siistimät jututkin vielä edessä. Juu, näin on. Mutta siinäkin asioita, mistä niinku ei saa puhua. Tai en tiedä saako, niin en siksi välttämättä ota esille liikaa ja tarkempia juttuja. Mutta toi nyt on semmoinen homma. Joo, lisää kysymyksiä, mitä on kysytty. Arttu kysyy, pääseekö ilmavoimiin samalla lailla kuin muihin paikkoihin vai pitääkö tehdä joku erikoisasia? No ilmavoimathan siis, kyllähän siis siellä on muitakin nyt, moni sekoittaa sen lentämiseen, niin ilmavoimat on niin kuin ihan puolustusvoimien, niin kuin, miksikä niitä nyt kutsutaan? No on merivoimat, maavoimat, ilmavoimat ja rajavartiolaitos. Kauhean, nyt pitäisi kyllä tietää, osata sanoa, no osa-alue, joo, niin ilmavoimissa on ihan jääkärihommia siinä, missä muitakin. Siellä on kuljua, siellä on lääkintää. Eli periaatteessa siellä niinku hoidetaan kaikkea muutakin. Se ei ole pelkästään sitä niinku ilma. Eli te ette ole ilmassa, te ette ole niinku kaikki. Siis se on semmoinen, niinku, mistä mä sanon, niinku nimike. Aina kun kuulee sitä nimike, niin heti olettamuksia luulee, että se voi olla pelkästään, mutta se on monipuolista. Juu, siis miten sä saat ne koneet ilman huoltoa ja muuta, niin se vaan tarkoittaa käytännössä tässä tapauksessa tällainen kaljaksi ja makkaraksi sitä, että sieltä löytyy niitä lentokoneita ja se organisaatio vähän niin kuin tukee, että se on mahdollistettua se ilmasotiminen, ilmasodan käynti. Tietenkin sieltä löytyy muutakin. Ja sinne on erilaisia paikkoja, mihin voi varusmies hakea. Sä voit olla muun muassa apumekaanikko, sinne on valintatestit. Sitten sä voit hakea johtokeskukseen. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin sä oot jossain johtokeskuksessa, tyyli jossain bunkkerissa, ja sä johdat sieltä. Sä voit olla lennonjohtaja tai tilannevalvoja, jotain tämmöistä. Niin, tai taistelunjohtaja tai tilannevalvoja. Anyway, 12 tyyliä vuodessa otetaan kesällä. Et paljon tommosia aika jänniä juttuja, mitä pääsee tekemään. Ja sitten on tietenkin lentoruk, mikä monesti on se ilmavoimat. Niin se on siis paikka, mihin sä haet 42 tyyliä otetaan vuosittain ja siinä on 6-vaiheessa testit ja vaikka mitä. Niin jos sä sitä tarkoitat, niin kyllä sinne pitää hakea siis erityisen testien läpi. Joo. Ja on erilaisia vaatimuksia. Kaikki näihin löytyy tiedot kuitenkin tuolta PV-sivuilta. Joo. Siis mä itsekin suosittelen sieltä enemmän niin kuin lähtee just tutkia, koska se on just näin vaikea, niin kuin tiedätkö, kahden varusmiehen, jokaisella on oma koulutushaara, niin rupeaa niin kuin katsoa laajasti tai niin kuin tutkia noi kaikki muutkin, koska me ei olla edustamassa mitenkään niin kuin puolustusvoimia sille, että me ollaan niin kuin kertomassa kaikkia asioita. Kyllä me kerrotaan enemmänkin meidän kokemuksista ja meidän mielipide niin kuin asioista ja näin, että aika hyvä kysymys ja mä kyllä suosittelen tutkia vielä enemmän PV-sivuilta. Kyllä, just näin. Sitten on kysytty, että tuleeko Intistä rutiini arkielämään. No, sen me voidaan skippaa, me käytiin sitä aika paljon. Kyllä. Mutta jos mulla on jotain erityisosaamista ennestään, niin voinko hyödyntää sitä Intissä? Kyllä voi. Joo, koska esimerkiksi sanotaan, sulla on jo hallussa C-kortti siviilissä
jos sä meet tonne Intiin ja sä haluat kuljuhommia helposti, sä voit saada sitten vielä parhaat korttisia mukana, CE ja myös ADR-luvat. Siis että sä voit tyyli saada rekkakorttikin. Niin. Sä voit niinku korottaa sen siellä tai sä saat, niinku, sulla on niinku joku etu siinä, että jos sulla on C-kortti jo valmiiksi, mun mielestä, miten mä oon ymmärtänyt, on helpompi myös just motoau. Niin, että se on tosi, että siinä on aika paljon juttuja, niinku, mitä voi niinku, oikeasti hyödyntää. Jos mieti, jos sä oot joku kans urheilija, joka harrastat jotain niinku, yleisurheilua tai jotain vastaavaa, niin siihenkin voi niinku, just kaikkea tommosia voi vaikuttaa, ja sillä on iso etu sille, että sä voit päästä johonkin tiettyyn koulutussaaraan. Kannattaa ottaa kutsunnoissa esille, että oma erityisosaaminen, niin ne saattaa kyllä etsiä sulle jo niin sen paikan sen mukaan. Aivan. Nimittäin pyrkii siihen, että erityisosaaminen hyödynnetään, koska siitä on aina hyötyä. Että käytännössä melkein kaikki, mitä sä vaan elämässä osaat, niin jollain tavoin voi korreloida siihen, mihin paikkaan ja mihin hommiin sä voit päätyä. Just kun sä sanoitkin noista koodauksistakin. Niin, siellä on kybervarusmieshommia ja sun muuta, että jos sulla on erikoisosaamista luoda jotain kolmiulotteisia virtuaalisia taistelujuttuja tai grafiikoita, niin hae sinne kybervarusmieheksi. Sitten luonnollisesti, jos sulla vaikka, niin kuin mainitsit, niin jotain lupakirjoja, niin saattaa hyödyntää, saattaa hyödyttää pääsemään sinne, mihin haluaa. Ja ihan laidasta laitaan. Sitten taas, siis mä voin, jos sä oot asentaja vaikka, tai niin kuin, jos sä oot käynyt amiksen ja oot vaikka hyvä jossain asennushommissa. Niin autokorjaa tai kaikkea tuollaista, niin huoltoa, niin just pääsee huoltokompania ja kaikkea tuollaista. Niin se on niin tosi kätevää. Mun mielestä on se, että jos ei ole mitään hajua, mitä haluaa tehdä Intissä tai mihin niin pyrkisi, niin mun mielestä mietti, mikä on sun vahvuudet, mitä sulla on. Niin siviilistä, mitä sä osaat tai mitä sä oot tehnyt duuniksi, niin mieti sen mukaan kanssa, niin pääset oikeasti avaa itselle reittiä, että hei, mähän tykkään esimerkiksi korjaa autoja. No, huoltokompania, kato, sä pääset, se on semmoinen, että sä tykkää näistä hommista, niin sä pääset jatkaa ne, mutta vaan PV:llä tai Intin aikana suorita sun palvelu. Samalla sä jatkaa semmoisia asioita, mitä sä itse tykkäät, koska me kaikki tiedetään, että jos sä teet semmoinen asia, mistä sä tykkään, niin sä teet sen ihan täysillä. Tiedätkö? Totta kai. Joo, eikä ole sille pakotetulla tavalla, vaan se on semmoinen, että jes, pääsi tästä tekemään näitä asioita. Se on mun mielestä tosi hyvä etu ja kannattaa oikeasti hyödyntää sitä. Niin pitää miettiä, jos ei tiedä mitä oikeasti hakee, niin mieti mitä sä tykkää tehdä ja mitä sä osaat. Jos sä oot esimerkiksi tosi hyvä kameroiden kanssa, niin sä voit hakea sä voit hakea vaikkapa ruotuväkeen kuvaajaksi esimerkiksi, tai kuvaajaksi yleisesti ottaen. Et noita erityistehtäviä on, ja niitä aina menee yleensä alokaskauden paikkeilla niitä hakuja niihin. Mutta jos mulla, kohaako Intissä, otetaan vaikka, olisiko tämä vika kysymys, niin tulee suurin piirtein tunti täyteen, mutta kohaako Intissä kunto ja millä tavalla? Mun mielestä sulla koho on ainakin aerobinen kunto todennäköisesti. Tämä on nyt taas semmoinen juttu, missä vaikuttaa se, että oot sä kuinka hyvässä kunnossa ollut ennen Intiä. Ennen Intiä, just koska totta. Mulla on kaveri, joka oli ihan mielettömässä kunnossa ja se sanoi, että hänellä on kunto laskenut Intissä. Kuupertulos laskenut, voimat laskenut. Sitten taas, jos sä oot lähtökohtaisesti vähän heikossa kunnossa, niin yleensä siellä kasvaa kunto. Joo, siis se on oikeasti hyvin vaihtelevaa se riippuu sieltä just mitä Robe sanoi, miten sä oot itse ollut siviilipuolella, että onko sulla ollut jotenkin aktiivisempaa elämää urheilusuhteen ja näin poispäin. Jotkut salikäyjää niin voi olla taas raskasta, kun mieti sitä, että ei saa just noi kaikki ravinteet silloin, kun tarvit ja kaikkeen treeniaika ei välttämättä silloin alussa tuu täyteen ja kaikkea tuommoista, niin vaikuttaa kyllä eri tavalla. Esimerkiksi itse mä muistan oma alukaskausi oli se, että ihan normaali kunto, kävin normaalisti pelaa futista joukkueessa ja näin poispäin, niin, mutta sitten kun alokaskausi tuntui todella raskasta, se oli todella, mä muistan silloin mä menin joku 5 kiloa. Joo. Se oli äiti katsoi mua eikä lomiin, se oli sillä, että pärjääksä tuolla, mä olin sillä, yritän. Mutta se on just semmoinen, että vaikuttaa eri tavalla mun mielestä. Joo, jos sä oot joku olympiahuippu-uimari, niin tuskin sä pääset treenaamaan. Siis on niitäkin jotain juttuja, että sä pääset iltaisin treenaille tai vastaavaa, mutta siis tuskin pääset harjoittelemaan ihan samaan tahtiin, joten voi olla, että kunto laskee. Ja yleisesti ottaen just se, että siellä keho optimoituu ehkä kävelemiseen ja juoksemiseen. Joo, kun taas mieti just, että saako aikaa just tuon omi just treenaamiseen. Totta kai Intissä kaikissa varuskunnassa löytyy kuntosali ja uimahallit, sun muut, mutta voi olla aikaa, mutta jaksatko pitkään päivän jälkeen
kehokin sanoo, että nyt tarvitsee lepoa. Se on taas just kaiken tuommoista, ne vaikuttakaan siihen todella paljon. Että pystytkö sä niin kuin just ylläpitää, just viime jaksossakin puhuttiin, jos on joku bodybuilder, niin kuinka pystyt niin kuin ylläpitää se intissä. Tosi haastava. Joo, en mä siis itse ainakaan ruki-aikana jaksanut käydä kertaakaan salilla. Siis se tulee semmoinen, no kuljettajat olla vähän tällaisia, niin me vaan ajotaanko joka hetki mukaan sen, että sä oot kuljettaja? Se on semmoinen kuva, mitä meillä yleensä sanotaan, että joo, gona-kuljettajat, te aina gona, te vaan tuvassa. Joo, mutta kyllä me tehdään kanssa aika paljon hommia. Joo, tehdäänpäs. Hei, te ette pääse mitenkään esimerkiksi paikasta toiseen, jos on niin mitä nyt, panssariajoneuvo rikki. Te joudutte marssiin ja te ette tykkää siitä. Sitten meitä katsotaan vinosilmillä, että ne on taas noin kuljut on rikkonut noita vehkeitä. Kyllä me päästään jalkaisin. Joo, mutta ette tykkää siitä. No ei todellakaan. No niin, sitä justi, eli nekin tehdään oma osuutensa. Joo, totta kai ei siinä. Siis, mutta tämä on vaan tämmöinen vähän niin kuin, siis, niin. Tämä on niin kuin velje yhteydessä, niin että kulju, samaan aikaan me ei niin kuin pärjätä ilman teitä. Niin, se on just sitä. Niin. Me tarvitaan toisiamme. Niin, näin on. Yhteistyö. Joo. Tämä on hyvä lopettaa tämmöisiä tosi tunnollisia let's go yhteistyö-fiiliksiin tämä 4. jakso. Me ollaan me. Mä oon Robbe ja sä oot Panda. Juu, tässä näkyy näytöllä meidän somet. Ehkä, jos mä muistan editoida ne siihen. Jos on tuolla. Joo, no niin. Hei, kiitos paljon kun katsoit. Seuraava jakso. Noniin. Meillä on mukana vieras ja hän on alokas ja sen silmistä tullaan näkemään alokkaan näkemyksiä. Okay. Ei kun, mitä hitsiä. Sori, mulla on nyt hirveästi mennyt sanat sekaisin tässä jaksossa. Joka tapauksessa kiitos kun katsoit tänne tai kuuntelit tämän. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moro.